Alko ja kaikki muut innokaupat. Huuda kovempaa! Jaha! Joku joo meikäläisen kalja. Ei siinä mitään. Halloween. Mutta 11 kaljata löytyy. On muuten täynnä. Tää on paras näytelmä ikinä. Oleks se kännissä? Vittu, meistä on aina päissä. Vittu, tää tuntuu hyvältä. Ei oo mitään järkeä. Mitähän vittua mä tän eilen? Istu perjälle. Mä katson mitä on puhelimessa oikein. Jaha. Onko sulla krapula? Ensimmäinen viesti. Jaha. Varför jävlar så vi... Jag väntar på det. Mitä vittua? Elina on odottanut täällä takana. Joo, ei se mistään. Katsotaan seuraavista. Jaha. Fire in the Sky med Ozzy Osbourne. Den är bra. Katriina. Men vem fan vill du höra? Arvingen och Pamela eller? Katriina kuulemma oli ikävä mua. Ei se väärin oo. Eminem. Jaha, seuraaja. Kato mitähän Toomas sanoo. Jaha, Toomas on meikäläisen takki. Ei se väärin. Oj, vit rappare. Fan, det där är lyssna på han. Ei niin. Det. Mitähän seuraava viesti kertoo? Ja, jag hatar Eminem. Du slår mig i huvudet. Jag hatar Eminem. Det är så jävla värdelöst. Harri perkele! Ursäkta ut. Vi kan säga svartrapp. Eerikillä, mutta saattaa olla pikkusen pää kipiä tänä aamuna. Oliko? Kato, mä heitin mun avaimen tonne noin. Voitko etsiä sitä? Eerikillä on meikäläisen semmoisen Eerikillä on pihalla koko ajan. Ootkohan mä katsonut sen avaimen? Vessaan katsomaan. Aivan tylyä homma täällä. Täällä on yksi paine. Jaha, mäpäs nyt otan sitä oveen kiinni ja mäpäs nyt ottanut olohuoneeseen. Telekkari on niinku kiinni ja ei siinä mitään. No ei saa sitten meikäläinen katsomaan keittiön katsomaan näin. Joo, tuossa on niinku paistosannulla kahdet avaimet. Yksi. Jaha. Ei se mitään. Tehdään muuten yksi naakas tosta. Ei vittu, oi, ei saatana. Ei vittu! Ei, joo, se on vittu siinä.